Luotia nopeampi. Veturia voimakkaampi. Hyppää korkeiden rakennusten yli yhdellä loikalla. Uskomaton muukalainen Krypton planeetalta. Teräksinen mies. Teräsmies. Teräsmies käyttää ihmeellisiä voimia taistelussa totuuden ja oikeudenmukaisuuden puolesta. Naamioituneena uutistoimittaja Clark Kenteksi. Luis ja Clark luokseni. Saatte seurata sitä ammusautojuttua. Halo, kansalaiset. Kuunnelkaa, kansalaiset. Hyökkäys poliisiasemalle oli vain pieni näyte voimistamme. Jos emme saa vaatimuksiamme täytetyiksi, joutuvat raatihuone, hallituksen rakennus, keskussairaala ja lähetysmastu seuraaviksi maalitauluiksemme. Varokaa, tämä on viimeinen varoitus. Herra pormestari, mitä olette aikonut tehdä tälle asialle? Emme taivu rikollisten uhkailujen edessä. Laki ja järjestys on pidettävä voimassa, ja ne pidetään voimassa. Tämä taitaa olla tehtävä teräsmiehelle.
hyvä artikkeli, Louis. Sait sieltä todella hyvää aineistoa. Se oli helppoa. Teräsmiehen ansiosta.